Moikka! Moikka ja tervetuloa taas kerta uuteen videon pariin. Tehdään taas ruoka. Niitä me tykätään tehdä ja ollaan tehdä nyt aika, tää on aika mones jo putkeen. Joo. Tänään, mitä me tänään tehdään? No tää ei oikeastaan ruoka, tää on vähän niin kuin jälkiruoka. No ruoka kuitenkin. Pongasin TikTokista tai mistä se olikaan jostain kuitenkin kahden ainesosan suklaamousse. Ohjeen. Ja mä ajattelin, että se on kyllä niin helppoa, että sitä on pakko koittaa. Että siihen tulee vaan suklaata ja kuohukermaa. Ja se sanoi, että sitä voi tehdä niin kuin maitosuklaastakin, mutta tumma suklaa on parempi. Mä otin vähän siitä väliltä, niin mä otin taloussuklaa. Mä tykkään taloussuklaasta. Niin se oli vaan silleen, että niin kuin pilkotaan suklaa. Ja tota noin, ei nyt mennyt ihan niin kuin mä ajattelin. Tumma suklaa, eikö se ole? No on tää niin kuin vähän semmonen. Oho. No, on se. Ja sulatetaan se. Joo, kerman kanssa siis. Eli sit mä kaadan yhden purkin kermaa tänne. Ja laitan mikroon. Mä en muista mitä se sanoo ajaksi, mutta mä laitan nyt vaikka ensi minuutti, sit mä sekoitan, sitä piti sekoittaa välillä. Ja sit toinen minuutti ja sekoitan. Niin katsotaan. Niin se toinen menee. Ah, niin sä voit vatkata sen sinä aikana. Vatkata? Joo. Vatkaat sen vaadoksi. Tästä tulee se suklaamousse. No joo, tehdään näin. Eli tämä nyt mikroin ja sä vatkaat sen. No joo. Niin, täällä on nyt se vatkattu kerma ja tässä on sulatettu suklaa ja kerma. Ja mä en tiedä mikä tätä meidän kermaa vaivaa se. Se on aika tommost niinku, no, se ei vaan niinku. On se, mutta no, on kyllä se näin pysy teoks. Mutta no. Ei se nyt oo ihan sellaista, mitä toivottiin. Mut sitten tää suklaahomma kipataan tänne. Ja oho, tippus vähän. Mm. Se on niinku se hot chocolate. Mm. Ja sitten mitä se mies sanoi siinä, että on tärkeää se, että se pitää tämän nuolian tai jonkun lastan kanssa sinne sekoittaa, että se kerman se ilmavuus niin kuin pysyy siis sillä tavalla niin kuin nostella. Niin, mutta meidän se ei muutenkaan ollut mitään kauhean ilmaa. Se vaahto, että ihan samaa kai vaikka se vetäisi vielä sähkövatkaimen kanssa tuossa kertalle. Joo. Ja mitäs sitten sen jälkeen? Sitten se menee kylmään. Joo. Hyvältä näyttää ainakin. Joo, mutta ei se kahden kuohkeet ole. Joo, mutta kyllä mä uskon, että hyvä on. Joo. Ja sitten pistetään kylmään. Joo. Tehdään näin. No niin. Ei sitä nyt miksikään mousseksi voisi sanoa, enemmänkin kastikkeeksi tai... Et vähän löysä. Vähän löysä. Niin. Joo, mutta ei mitään maistella kuitenkin. Mm. On se ihan hyvä. Vaikka tää ei ole semmonen, niin kuin se ehkä alun perin kuuluisi olla. Niin. Mutta maku ei siitä miksikään muuttunut varmasti, koska tää on yksi parhaimpia jälkkäreitä, mitä mä olen saanut. Tää on ihan saakeli hyvä. Ja maku on tosi hyvä kyllä. Oh. Voi Jeesus. Tää on oikeesti hyvä. Mm. Voi hitsi. Ja tää oli niin, niin helppo tehdäkin. Mm. Kyllä mä suosittelen. Jatkoon, mutta ensi kerralla... Ihan varmasti jatkoon.
ensi kerralla täytyy ostaa toinen kermavaroista, jos se jotenkin se ei vaan niin kuin mennyt semmoiseksi ihan kovaksi vahdoksi. Ei mennyt, joo. En tiedä, mikä pika siinä oli. Mä sanoin, jos tähän olisi jo jäätelö. Jäätelö? Jäätelö siihen kylkeen sitten sen kanssa. Okei. Okay. Joo, joo. Jatski, eikö se? No, joo. En mä nyt, mutta. Tämä on ihan sika hyvä. Tässä semmonen, että se on suklaakakku ja sit tätä siinä päällä. Tai... Tää on... Okei, mä sanon, että ei tätä niinku... Tiiäks, ihan niinku, jos olisi lasi täynnä, ei niitä monta pysty syömään. Mutta tää ei oo mitään semmonen niinku liian makea. Mun mielestä. On tää makea, mutta ei oo mitään semmonen liian makea. Tää on... Just sopiva semmonen, jos olet syönyt joku normiruua, pääruua, ja sit jälkiruuaksi semmonen, just semmonen. Ja pikkasen jätski. Ihan täydellinen. Joo. Tää tuli hyvä. Täys 10 pistettä. Vaikka, mä sanon, että jos tää olisi vielä semmonen, että niinku, no, niinku... Vaakempi. Juu. Niin, se olisi 11/10, mutta nyt se on 10/10. Okay. Tämä on ihan saakeli hyvä. Mä en muista, mitä mä olisin parempaa saanut kuin tämä. Tämä on ihan saakeli. No joo, kyllä mä sanoisin jo vissiin, että tämä on hyvä. Aika monta kertaa. Joo. No, mä muistan, kun mummo teki joskus nuorempana, tai no silloin kun mä olin tietysti tyyli ton kokoinen, niin hän teki sitä suklaa... Kiisseli? Ei ollut kiisseli. Oliko? Eiku. Semmoista suklaa... Vanukas vai? Suklaa vanukkasta, joo, just. No häntä yleensä silloin kun teki, niin hän teki semmoista... No, mä sanon 10 litraa ainakin kerralla. Ja sit mä vetäisin siellä aika monta lautasta. Mä siitäkin tykkäsin. Hän teki suklaa ja vanilja vanukkasta. Ne oli molemmat niinku tosi hyviä. No, mummo osasi tehdä, niin... No, hän oli vanha ihminen, niin se varmaan siinä... ajassa hän on monta kertaa tehnyt, niin varmaan osasikin tehdä, niin mummon ruuat oli aina semmosia ihan viimeisen päälle. Onnistui 100% aina, vaikka mitä se teki. Hän teki kaikki ruuat, mä muistan itse, kaikki mustamakkarasta, jälkiruua, kaikki ja aina 100% hyvät. Niin, tää vähän muistuttaa sitä. No, tietenkin vanukkasi on ihan sama. Mutta kuitenkin sinne suunta. Mm. Toike oli ihan 10/10 aina. Sieltä varmaan mun se painoakin tuli siitä. Mutta tää on ihan saakeli hyvä. Sanotaan näin, jos mun mummo maistaisi tätä, niin hänkin sanoisi varmaan, että aika liki. Joo, kyllä mä kokeilkaa vaan. Tää on kokeilemisen arvoista. Mutta joo, kiitos kun jaksoitte katsoa video loppuun asti. Pistäkää Miksu-kanavakin tilauksessa. Kaikki muutkin kanavat löydätte siitä description-osuudesta. Nykyään teen aika paljon TikTokkiakin. Tai TikTokki, sori. No TikTokia tehdään kans, mutta Instagramin laitan enemmän matsku kans nykyään. Pistäkää sielläkin kanava tilauksia. Ja me nähdään taas seuraava video parissa. Katsotaan mitä silloin. Muitais tehdä virolaista perunasalattia. Joskus ollaan tehty. Joskus ollaan tehty, mutta tehdään uudestaan. Joo. Keksitään, ehkä pistetään siinä jotain pikkasen erilaista kuin viimeksi. Koska me viimeksi tehtiin, siitä on kyllä yli vuosi varmaan. Tekiks me edes videota siitä? En muista sitäkään. Joo, tehdään virolaista perunasalaattia, niin kyllä mä sanon, että ette tule pettymä. Jos teette virolaista perunasalaattia, niin kyllä mä sanon, että niin paljon kuin mä olen tehnyt eri tavalla, kokeillut erilaisia versioita. Se on aina onnistunut. Varmaan onnistunutkin. Siinä ei voi paljon mokata. Ei. Kiitos kun jaksitte katsoa videon loppuun asti. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Ja se on moro.